Hyvät ystävät, naiset ja miehet. Savolaisuus voimavarana vai taakkana ihmisten välisessä kanssakäymisessä oli otsikko, josta muutaman sanan arvelin teille sanoa. Näkökulma on tietysti ammatin pohjalta. Olen poliitikko, vaikka en semmoiseksi halunnut aikanaan, mutta olen poliitikko ja varmaan tässä puheenvuorossa tämä poliitikkotaustani tulee näkyville. Mutta tuskin se haittaa kovin paljon tätä puheenvuoroa sinänsä. Savolaisuus voimavarana. Minä olen kyllä aivan läpisavolainen mies. Varmasti monellakin tavalla ja jotenkin mielestä erittäin ärsyttävällä tavalla savolainen mies, mutta taustaa on niin paljon, että kääriäiset tai käräjämiehet, käräjämies meidän alkuperäinen sukunimi todennäköisesti on aikanaan ollut, kauan sitten ollut, muutti tänne Savoon, siis Iisalmeen, Kirman rannalle, Tatista, luvun puolivälissä, siis niihin aikoihin, jolloin Kustaa Vaasa veropolitiikalla harjoitti aluepolitiikkaa, silloin aluepolitiikkaa Suomessa ja porukat läksivät silloin liikkeelle Karjalan kannakselta Muolaan pitäisi todennäköisimmin ja tulivat sitten sieltä Karjalasta Mikkelin, Anttolan kautta vesiä pitkin koko ajan ylemmäksi ja ylemmäksi. Iso osa sitten jäi Iisalmeen sinne Kirman rannalle ja osa jatkoi sitten matkaa kyllä vielä siitäkin eteenpäin. Mä koen olevani tämmöinen savolainen, että siis pitkä matka on ja se tuntuu jotenkin sellaiselta sekä lämpimältä että vähän velvoittavaltakin asialta. Tämä savolaisuus, minä olin ensimmäinen suomalainen ministeri, joka osallistui silloisen Euroopan yhteisöjen tai nykyisen Euroopan unionin ministerineuvoston kokoukseen siinä vaiheessa, kun Suomi oli ETAn jäsen, Euroopan talousalueen jäsen. Ei vielä EU-jäsen, vaan ETAn jäsen. Olin siis ensimmäinen suomalainen ministeri, jos on kauppa- ja talousministeri. Ja menin Brysseliin. Erkki Liikanen oli silloin meidän EU-suurlähettiläämme, joka oli sen jälkeen vielä pitkäaikainen komissaari, nykyinen Suomen pääjohtaja. Hänkin muuten Mikkelin mies, siis Savomiehiä. Niin Erkin kanssa, Liikasen kanssa, sitä meikäläistenkin puheenvuoroa, minunkin puheenvuoroa, Suomen puheenvuoroa sen kokoukseen yleensä sommiteltiin, taikka monikin sellaisia puheenvuoroja sommiteltiin, niin silloin Erkki sanoi siinä, kun valmistauduttiin kokouksiin, että kyllä sinä pärjät siellä, ja kyllä me pärjätään vielä, että savolaisuus on kansainvälisen diplomatian alku ja juuri. Savolaisuus on kansainvälisen diplomatian alku ja juuri. Siinä ei ole kehumista mitään, vaan se oli tämmöinen kalsea toteamus, että se on vain tällä tavalla. No Erkki jatkoi, että sehän tapahtuu sillä tavalla, että savolainen yleensä aloittaa puheenvuoronsa kehumalla yltä päältä kuulijansa tai keskustelukumppaninsa, kehuu hänet, kiittää häntä monesta asiasta, myös niistä, mistä ei tarvitsisi kiittää, mutta kiittää varmuuden vuoksi. Sitten menee hyvin nopeasti ennen asiaan, lyhyesti, suoraviivaisesti asiaan, saavuttaa lopputuloksensa ja lopuksi kiittää erittäin vuolaasti keskustelukumppania ja sitä partneria, että tämähän meni hyvin. No, tämä oli Erkin tulkinta siitä, että miten savolainen toimittaa neuvottelutilanteessa asioita kohteliaisuudella, suurilla kiitoksilla, pikkusen myös vuolaudella, mutta kun mennään asiaan, niin silloin on hyvin nopea, suoraviivainen ja tarkka. Sitten varmistaa jälkeensä niin, että todellakin kehuu sen kumppaninsa niin, että hän jää hövelille mielelle ja ei aina muistakaan, mitä tuli sopitiksi. Sen savolaisen kanssa. Savolaisuus on, niin kuin moni muukin heimolaisuus, sehän on mielentila, hyvin pitkälle mielentila, johon kuuluu sitten tietysti oma kieli ja oma murre, oma suhtautumistapa asioihin. Se on mielentila ja se täytyy tällaisena ottaa. Ei ihan mikään tahansa mielentila, vaan siinä on myös vakavia piirteitä ja semmoisia piirteitä, mitkä selittää itse kunkin ihmisen käyttäytymistä monessakin tilanteessa.
Vielä yleistä taustaa sen verran, kun menin opiskelemaan vuonna 1967 Helsingin yliopistoon. Silloin kävin ensimmäisiä kertoja Helsingissä ylipäätäänkin. Niin täytyy sanoa, että siellä oman alkuperänsä ja heimonsa julkituominen oli hirmuinen asia. Ei sitä voinut sanoa. Siis vuonna 1967 Helsingin yliopiston käytävillä, porttaanien käytävillä, ei sitä voinut ilmaista. Mutta totta kai kumppanit, opiskelukaverit näkivät, että ei tuo helsinkiläinen kyllä ole. Se kuitenkin puhuu, se yrittää puhua kirjakieltä, mutta se on yrittämistä. Että taustalta tulee intonaatio, joka paljastaa, että se on jostakin idästä päin kotoisin. Ja sitten aina livahtaa, sen puolesta aina livahtaa joku murresana, joka kertoo siitä, että tämä mies, tämä opiskelijakaveri, tämä on muualta kuin Helsingistä. Ei ollut silloin mikään helppo asia, tämä on vakava juttu. Helppo sanoa, että minä olen sieltä ja sieltä, minä olen savolainen ja minä ajattelen tällä tavalla. Sitä pyrki peittämään sitä omaa taustansa, omaa alkuperäistä. Kun verrataan nyt tätä samaa asennemaailmaa, asenneilmastoa, se on aivan erilainen. Se on aivan erilainen. Se on muuttunut aivan päinvastaiseksi. Valtaosaltaan päinvastaiseksi. Eli on pikemminkin asiaan kuuluvaa, että ihminen antaa omien juuriensa, oman itsensä ja omintakeisen omansa tulla läpi. Sanotaan, että sopivaisuuden rajoissa. Sopivaisuuden rajoissa. Mutta ei ollut asianlaita vielä 40 vuotta sitten tai 50 vuotta sitten niin, että näin saattoi toimia, vaan itsensä säästämiseksi, itsesäilytysvaistonkin ajamana, pyrki sulautumaan joukkoon olemaan niin kuin kaikki muutkin. Kielenkäyttöä, murteen käyttöä myötä. Se oli huono juttu, se tuntui kovalta, piti vähän pelätä. Nyt ei ole asianlaita näin, vaan se on toisinpäin. Me olemme lappilaisia, savolaisia, karjalaisia, hämäläisiä, pohjalaisia. Ja se on hieno juttu. Totta kai suomalaisia noin pääotsikkona suomalaisia, mutta sitten erittäin näkyvänä alaotsikkona me olemme jonkun heimolaisia, jonkun maakunnan edustajia. Minä olen savolainen, iisamalainen, kirmankyläläinen ja annan sen kyllä näkyä. Enkä sitä ollenkaan peittele häpeämisestä puhumattakaan. Tämä on minusta iso muutos. Se on kulttuurista rikkautta Suomessa. Se on kansallista vahvuutta, että me olemme erilaisia ja vahvoja erilaisuudessamme ja suvaitsevaisia myös erilaisuudessamme ja annamme sen tulla näkyviin. Näin meidän pitää suomalaisena myös jatkossakin toimia. Savolaisuuteen voimavarana pari-kolme asiapitoista näkökohtaa. Minun mielestäni savolaiset päätöksentekijöinä ja kanssakäymisessä ovat kaikesta huolimatta ratkaisuhakuisia kansalaisia, ratkaisuhakuisia päättäjiä, ratkaisuhakuisia toimijoita. Me yritämme ratkaista varsinkin visaisia ja kimuraisia asioita luovimalla. Se Liikasen Erkin kommentti, että menemme sitten yhtäkkiä suoraan asiaan alkukiemuroiden jälkeen, se on varmasti totta, mutta se on varmaan myös sitä luovimista. Kun me näemme, että tuossa on semmoinen kivi, tuommoinen kantotaikka kivi, josta ei kerta kaikkiaan voi mennä, tuosta ei voi mennä läpi. Probleema siis, kysymys probleema. Se pitää jotenkin muuten ratkaista. Me koetamme luovia sen, me koetamme luovia ja päätä sen kiven ohi niin, että emme vahingoita itseämme, emmekä vahingoita kumppania. Meillä on luovimisen taito. Se ei ole ketkuilua eikä kieroilua, vaan se on erilaista realiteettien ymmärtämistä, realiteettien tajuamista ja kaverin ja kumppanin vastaneuvottelijan tai asiakkaan huomioon ottamista. Se on luovimista. Olen miettinyt monta kertaa, että löytyisikö savolaiselle luovimisen taidolle ja luovimisen haluille joku selitys. Minulla on siihen selitys, se ei ole mikään tieteellinen, vaan se on itse keksitty ja sitä joka tapauksessa käytän joka paikassa, vaikka se kumottaisiinkin. Ja se on se, että kyllä meidän historia, mutta varsinkin meidän luontomme, siis tarkoitan tätä luontoa, tuota maisemataa tuolla, niin se on tehnyt meistä luovioita.
Me olemme historiassa olleet vaikka minkälaisten sotien ylikävelemiä, ja meidän on pitänyt kamppailla omasta hengestämme. Meidän luontomme on ollut semmoista, että se on ollut selviytymiskamppailua, se on ollut olemassaolon kamppailu. Ja kun tänä päivänä ajatellaan luontoa, niin ei meillä ole suoria teitä. Ja tasaista näin, että näkee kilometrisotalla puunen näin, se on vaan tasaista. Tai suoraa tietä, no ehkä joitakin tienpätkiä lukuun ottamatta. Tämä luonto on monimuotoinen, se on vaikea, se on haasteellinen ja siihen täytyy asettautua, niihin realiteetteihin täytyy asettautua. On luovittava, että pärjää tässä luonnossa, näissä luonnonolosuhteissa täällä Itä-Suomessa. Muualla on muunlaista luontoa ja siellä sitten puolestaan se ihmisen luonto, ehkä myös geneettistenkin muutosten kautta on sopeutunut siihen ja siitä on tullut se tapa, ihmisten tapa toimia vähän yleisemminkin. Meidän on pakko kiertää järvet, on pakko miettiä monta kertaa menemmekö me korpeen, tiet on pakko rakentaa tosiaan luonnonolosuhteiden mukaan ja niin edelleen ja niin edelleen. Se ratkaisuhakuisuus, huomisen taito, sen juuret ovat savolaisille hyvin pitkälle juuri siinä, että luonto on tehnyt meidät tämmöiseksi, me olemme hirmuisia realisteja loppujen lopuksi. Olemme hirmuisia realisteja, ehkä jopa liiankin pitkälle. Sitten toinen asiapitoinen näkökohta ehkä liittyy ratkaisuhakuisuuteen. Olin vuonna 2005 määrättynä Erkki Liikasen kanssa, me olimme kollegoita silloin. Hän oli demareiden puoluesihteeri, olin keskustan puoluesihteeri. Meidät määrättiin ratkaisemaan lasten päivähoito-ongelmaa valtakunnallisella tasolla. Pääministeri Sorsa kutsui meidät luokseen valtioneuvoston linnaan ja sanoi, että pojat, teidän pitää yrittää ratkaista tämä kiista, joka oli silloisten keskustan ja demareiden välinen kiista, että jos tämä ei ratkene, tämä kaataa hallitus. Sitä kiistaa käyty siellä nimittäin monta kuukautta, pitkän aikaa. Ja se vaan paheni se riita. Siinä henkilösuhteet olivat jo särkyneet, ne olivat katkenneet. Ja myös pääministerin, siis Sorsan ja Väyrysen välit, joka oli se ulkoministeri ja varapääministeri, sijainen, ne välit olivat tulehtuneet erittäin pahaksi. Sorsa sanoi, että pojat ei pitää yrittää ratkaista tämä ongelma. Että jos se ei ratkea, niin se ei voi mitään, mutta tämä pitää joka tapauksessa yrittää. Me ruvettiin yrittämään. 2 savolaista, sattumalta 2 savolaista. Mikkelin savolainen ja Iisalmen savolainen. Me istuttiin käytännössä ehkä noin viikon verran tämän lasten päivähoitokysymyksen tiimoilta. Nimittäin kysymys oli siitä, että minkälainen malli pitäisi rakentaa lasten kotihoidon tuen. Ja mitenkä pitäisi tämä vanhempien asema suhteessa päivähoitomuotoihin oikein, miten se pitäisi oikein lain pohjalta ratkaista. Me viikko istuttiin, mutta tosiasia on se, että me ratkaistiin tämä asia päivässä. Mutta meidän piti näyttää ulospäin, että tämä on vaikea kysymys. Se meidän keksimän ratkaisun ydin oli siinä, että annetaan vanhemmille vapaus ja oikeus päättää lastensa hoitomuoto. Eikö ollut hirmuinen oivallus? Savolaiset keksivät sen. Kun siihen mennessä on lähdetty siitä, että vain tämä ja tämä kelpaa, näitä voi käyttää. Me lähdimme siitä, että vanhemmille annetaan, siis pienten lasten vanhemmille, alle 3-vuotiaiden lasten vanhemmille annetaan mahdollisuus ja oikeus valita lastensa hoitomuoto, myös siis se kotona tapahtuva hoito. Lisättiin 1 hoitomuoto lisää, siis se hoitomuoto, jota silloin yhteiskunta alkoi tukea, ei nyt merkittävästi, mutta kuitenkin niin merkittävästi, että siitä muodostui pienalaisten vanhemmille erittäinkin houkutteleva, jossakin määrin tasavertainen hoitomuoto kaikkiin muihin hoitomuotoihin verrattuna. Ja siitähän tuli sitten, niin kuin moni teistä voi tietää omakohtaisestikin, siitähän tuli aika suosittu tapa hoitaa lapsia. Varsinkin kun sitten kunnat lähtivät vielä sitä sitten omilla pienillä tukirahoilla vahvistamaan sitä hoitomuotoa. Nythän siellä on tapahtunut pieniä muutoksia ja mä en niihin muutoksia halua tässä nyt mennä. Silloin mentäisiin mitään politiikan puolella. Mutta se oivallus oli silloin meillä se, että
että annetaan kerta kaikkiaan lasten vanhempien päättää tämä asia. Sanoivat työmarkkinajärjestöt mitä tahansa, mutta me ajamme tämän homman läpi. Ja siitä syntyy se ratkaisu. Sitten Kalevi Sorsa ja hallitus tekivät siitä meidän rautalankamallista lainsäädäntöesityksiä, jotka sitten eduskunta vuoden parin riitelyn jälkeen saattoivat hyväksyä. Sen voisinaan kuin 2 puoluesihteeriä Savolaista sellaista olivat tämän asian kehittäneet. Tässä minusta tulee esiin se, että osataan luovia ja koetaan sittenkin hakea vaikea ratkaisu, mahdollisimman yksinkertainen ratkaisu. Koska monien vaikeiden kysymysten ratkaisu on todella yksinkertainen, kun lähtee siitä, että pitää löytää yksinkertainen ratkaisu. Se löytyy se ratkaisu. Siinä vähän luovittiin ja annettiin ulospäin semmoinen kuva, että on tämä vaikea asia. Savolaisten puheestahan ja toiminnastahan sanotaan, että siinä vastuu siirtyy aina kuulijalle. Savolainen puhuu sillä tavalla koukeroisesti, ehkä myös monimielisesti, että siinä vastuu siirtyy kuulijalle, niin kuin nyt on asianlaita. Se on tällä tavalla. Siis se pitää aika pitkälle paikkaa. Se ei ole mikään huumoriheitto, että savolaisen puhuessa vastuu on aina kuulija. Mutta se ei ole kiusan tekoa, se ei ole savolaisen esiintyjän kiusan tekoa tai savolaisen neuvottelijan kiusan tekoa yleisölleen taikka sille neuvottelukumppanille. Vaan siinä on kysymys siitä, minun mielestäni, se on minun tulkintani, kysymys on siitä, että siinä kunnioitetaan sitä yleisöä ja sitä kumppania. Hänellä on liikkumatilaa miettiä, mitä hän tuo oikein tarkoittaa. Ja todellakin liikkumatilaa, että mitä hän tuo oikein tarkoittaa. Ja voisinko minä sittenkin olla tuon savolaisen esiintyjän, savolaisen puhujan kanssa, voisimmeko olla yhtä mieltä, voisimmeko me löytää kenties tässä ja tässä asiassa yhteisen kannan. Savolainen myös tällä, kun hän esiintyy monta kertaa monimielisesti, hän myös haluaa selvittää, mitä se kumppani oikein lopulta ajattelee. Kumppani joutuu reagoimaan siihen savolaisen kenties monimieliseen, pikkusen arvoitukselliseen esiintymiseen. Siihen joutuu se kumppani reagoimaan, joka silloin paljastaa savolaiselle, että jaha, kumppani onkin tällä kannalla, minäpä teinkin tämmöisen liikkeen, me ehkä päästäänkin yhteisymmärrykseen, tai jotakin muuta vastaavaa. Siis tämä vastuu siirtyy kuulijalle, niin se on sitä, että savolainen haluaa ottaa huomioon sen kumppanin tai yleisön mielialat, siellä olevat moninaiset mielipiteet, haluaa selvittää vähän, mitä sieltä oikein tuleekaan vastaan, haluaa kunnioittaa sitä. Ja siinä on liikkumatilaa sille, että voidaan löytää sitten yhteinen ratkaisu, sekä savolainen osapuoli että se toinen osapuoli. Näin minä tämän asian kohdin. Vastuu on aina kuulijalla, se on totta, mutta sillä on tällainen vakavakin taustansa olemassa. Savolaisuuteen varmaan myös voimavarana ehkä lasketaan se, että savolainen harrastaa jonkin verran huumoria. Se varmasti pitää paikkansa, ja sekin varmasti pitää paikkansa, että silloin kun huumori kohdistuu savolaiseen puhujaan itsensä, niin hänestä tulee yhtäkkiä totinen. Sekin on varmasti totta, että itseen kohdistuvaa pikkusen pilkallista huumoria esimerkiksi, niin se on savolaisella aika arka paikka. Mutta savolainen kyllä hyvin herkästi lausahtelee huumoripitoisia kannanottoja toisista. Se on varmasti totta. Mutta kyllä savolaiselle myös tämä huumori, niin se on myös asiaan kuuluva keino hallita tilannetta ja ratkaista vaikeita tilanteita. Se ei ole mikään itse tarkoitus, että olla leuhotettaan humoristisia ja kertoillaan juttuja toinen toisensa perään, että oltaisiin mukavan ihmisen tai miehen maineessa. No semmoisiakin savolaisia varmaan on olemassa meissä, mutta se on myös keino laukaista vaikeita tilanteita ja saada yleisö tai keskustelukumppani vähän löysäilemään, jotta päästäisiin puhumaan itse asiasta ja
päästäisiin ratkaisemaan itse asiaa ja löydettäisiin sovinto taikka yhteinen linja. Savolainen osaa lohkaisut, hän osaa lohkaista, ja sanoisinkin, että savolaisen huumorin kaikkein paras laji on se, että hän osaa parhaimmillaan kyllä lohkaista. Niin pitkät jutut eivät ole minun mielestäni mukavaa savolaisuutta, vaan se lohkaisu, että osaa lohkaista, on tilannetajua, nopea tilannetajua lohkaista, se laukaisee umpilukkoja. Ja siitä syntyy semmoinen mukava atmosfääri, mukava ilmapiiri, joka sitten mahdollistaa järkevän keskustelun eteenpäin. Ja huumoria harrastavat muutkin kuin savolaiset. Kaikissa heimoissa on oma huumorinsa, ja se saisi kyllä kukkia entistä enemmän. Se on minusta olennainen tapa seurustelussa, olennainen tapa kanssakäymisessä, aivan olennainen tapa neuvotteluissa. Siinä hän altistuu itsekin aina kritiikille, siinä myös altistuu siihen, että sinun arvioidaan ihmisenä, ja sillä tavalla ikään kuin tullaan samalle viivalle, samalle tasanteelle. Minusta se on olennainen asia kaikessa kanssakäymisessä, että emme ole toistemme ylä- emmekä alapuolella, me olemme kaikki samalla viivalla, samalla tasanteella, olipa sitten tausta, ammatti tai mikä tahansa erottava tekijä, mutta me olemme kuitenkin aina samalla tasanteella tässä tasavallassa, tässä Suomessa. No, puheenvuoroni on oikeastaan tässä. Yksi savolaisen kielenkäytön testi on 2 sanaa, että osaako ne sanoa oikein. Toinen on suis ja toinen on kuolkijärve. Tämä kuolkijärve minusta on aika helppo, että se varmasti muitakin kuin savolaita loksahtaa kohdalle, kuolkijärve, mutta sanokaapa suis oikein. Suis. Siis siinä on se J perässä. Suis. Suis. Jos sen osoo, niin silloin pääsi savolaisuuden aakkosissa jo erittäin pitkälle. Savolaisen kielenkäytön, savolainen murrehan, sehän on kieli. Niin kuin jokaisella muullakin Hämmeellä ja Lapilla ja peräpohjalaisilla. Niin kuin sanotaan meidänkin, niin siellä rajalla, niin savolainen murre, se on kieli. Nyt jos mä suis osoo sanoa, niin silloin on jo kyllä päässyt aakkosissa aika pitkä. Kokkelkee sitä ja illan kähmästä suhpuutelikaan. Jos ei muuta suhpuuteltavasta ole. Koetaan. Siis tämä suhpuuteltava. No sekin jää jälleen kuulijalle. Ennen kuin ruvetaan käyttämään puheenvuoroja ja kysymään, niin tämä puheenvuorohan piti piättyä kello 11 keskusteluun, niin kaikki me ollaan kohta siinä, vartti on aikaa. Mä kerron pikkujutun, joka on juttu. 50-luvulla oli vielä